Morjes kaikki, Ara täällä taas ja nyt on perjantai, nyt on hyvä fiilis ja sen kunniaksi pitäisi mennä kastaa talviturkki tänne rakkaalle Vuoreksen sillalle. Tää on tuttu paikka, täällä ollaan oltu joka kesä hyppiin, mutta ei kyllä ikinä näin aikaisin ja vesi on aika kylmää. Katsotaan uskallanko, mutta kyllä se on pakko tehdä, kyllä se on pakko tehdä. Mulla on toi lämpömittari mukana, niin mennään mittaamaan vähän veden lämpötila. Se on 4-5 astetta jotain siltä väliltä. Voiks tähän kuolla? Mä en tiedä. Kai se pitää mennä koittaa. Ei vitsi. Reenistä kyllä vähän kuumottaa. Mä en oo varmaan ikinä hypännyt 10 metristä noin kylmää veteen, mut... Ei vitsi, se on pakko tehdä. Ei voi muutakaan. Tää on tuttu paikka. Täällä ollaan hyväkin monta kesää. Älkää ikinä hyväkkä minnekään tuntemattomaan paikkaan. Jeesus auta. Se on pakko tehdä. Ja nyt mennään. Elossa ollaan, mut en silti todellakaan suosittele ketään niinku yrittäen tota tai tekeen tota. Ei se kauhean kivaa ollu, suussa tuli verta ja ilmat meni pihalle. Mut se kuuluu lajiin, joskus käy näin ja ei voi mitään. Ainut selitys mitä mä keksin tähän, että miksi mulla kävi tälleen, koska oon mä tehnyt ton monesti ennenkin ja mä osaan tehdä 10 metristä kainerin, on se, että mä en rikkonut millään kivellä tota vedenpintaa tai mitään. Se on oikeesti joskus aika tärkeä juttu, koska se oli niin tyyni, että mä en niinku mitenkään erottanut. Et koska se vesi tulee ja sit se vaan tuli yhtäkkiä ja tässä kävi miten kävi. Ja mun ei todellakaan pitänyt ikinä julkaista tätä videoa, koska mua hävetti, että tälleen kävi. Mut mä nyt yhtäkkiä kumminkin päätin julkaista, joten sen takia tää jäi vähän lyhyen tää video. Mä oon pahoillani. Mut kiitos, jos katsoit. Ja tän kunniaksi tilaa tää kanava. Jaa sun frendeille, tykkää videosta. Kyllä tiedätte nää jutut kaikki. Ja ehkä ensi videossa tulee vähän pitempi ja parempi taas. Ei mitään, hei kiitti, että katsoit. Se on moro.